Joopa joo. Kuvassa on sitten ja tämän perässä tulee sitten vielä videoklippi lyhyt, niin paikallisen Rovanperän, huom, sitaateissa Rovanperän näytös, miten ajetaan tuonne tornitalon pihaa. Joo. Kyllä. Minä vaan odotan sitä, että kuka on ensimmäinen uhri, kun tuossa tornitalossakin asuu semmoisilla rollaattorilla liikkuvilla härpäkkeillä mummot ja papat, niin tämä sankari Pemaarilla ajelee heti viimeisen päälle. Se on valtavat orkut, mitkä se saa, kun se vetää sivuluisun tuonne pihaa. Se on käsittämätöntä varmaa. Housut on märkänä ihan varmaa. Joo. Hän tekee sitten monta kertaa päivässä tätä samaa touhua. Joo, en tiedä mitä se tekee oikein työkseen, mutta Pemarilla se ajelee. Ja se voi olla, että hän on tehnyt diili Pemarin maahantuojan kanssa, että niin hän näyttää, että miten rauta kulkee. Joo. Kyllä. Sitä minä kanssa olen viime aikoina pohtinut, kun tästä sähköautojutusta väännetään juttua ja harva se päivä mediassa oikein. Ja sitten toisaalta on tämä sähköpulasta uhkaillaan ja se loppuu siis hyvällä syyllä niin ihan viimeistään alkuvuodesta sähkö. Mitenkä nämä sähköautoilijat sitten, jumalauta, kun niillä pitäisi olla niin sanotusti akut täynnä, niin mistä ne lataa sitä, kun ei tule virtaa? Joo. Kyllä minä sanon, että voi hyvää tavata. On tämä mennyt mallilleen tämä maailman menu. Joo. Missä ne tosiaan sitten, kun akut on tyhjänä ja pitäisi lähteä johonkin pitemmälle matkalle, niin eipäs lähetäkään. Joo. Mulla olisi tuossa piirustuslaudalla jo valmiina kun saan jostakin rahoittajan ja sitten joka rupeaisi kimppaan minun kanssa, niin semmoinen teline. Sen voi ihan niin omakotitalossa ja myöskin kerrostalossa tehdä, että kiinnittää sen telineen lattiaa ja siinä on sitten polkupyörä. Ja siihen takapyörään dynaamo, solihverin dynaamo. Ne on ollut hyviä ennen vanhaa dynaamot, solihveri. Joo. Siitä tulisi niin semmoinen yhdistelmä, kuntopyörä ja virran tuottaja, sähkön tuottaja. Siihen voisi kukaan vaan sitten hyppää selkää ja rupeaa polkemaan ja maan kautta tulisi virtaa äkkiä. Ja sitten piuhat luonnollisesti akkuihin, että ne olisi isot akut, mihinkä se lataa sitten, kun siinä poletaisiin oikein hikihatussa, niin se olisi kyllä mahtava juttu. Siinä olisi ihan kansainvälinen menestystuote. Joo. Eikö kukaan ole kiinnostunut tämmöisestä ideasta? Ei tarvitsisi kuule ostamaan kalliita kuntopyöriä ja sun muuta laitteita, kun sinä emänet ja isänät polkis oikein, että tulisi huusolliin vähän virtaa ja kinkkuakin ihan jouluaikana, kun pistetään tässä uuniin, niin sitten vaan hikihatussa vaan polkemaan, että se uunissa kinkku paistuu sitten. Joo. Voi herra jestas sentään, että kyllä. Kas kun ei Spede vainaa aikoinaan keksinyt tätä, tai mistä sen tietää, minkälaisia keksintöjä sillä on. Joo.
Kyllä. Joo. Se saa varmaan tuo pemarikaverikin niin melkoisia tärskyjä jalkoväliinsä, kun se sivuluisussa menee tuonne tornitalon pihaan. Kyllä minä sanoin, että kastuu housut ihan varmaan. Se monta kertaa päivässä seilaa tuossa ja joo. Kyllä. Tai sitten se on tehnyt diilin Pemarin maahantuojan kanssa, että niin hän näyttää mallia, että niin rupeaa niin kuin Pemareiden myynti nousemaan, kun tässä pyyhkäistään vähän ja näytetään, miten mennään. Joo. Sitten on tuo vielä tuosta sähköstä, kun nuo katuvalojen moottoriteilläkin, niin joka toisen lampun voisi ihan surutta sammuttaa. Älytöntä meininkiä, kun vieri vieressä on kymmenien kilometriä se moottoritietä, niin sitten vaan lamppuja kaiken maailman. Mitä järkeä tämmössä on? Se on tietysti, joku viisas väittää, että se on turvallisuustekijä. Onko siellä pakko ajaa siellä moottoritiellä 1000 ja 100? Häh, mitä? Ei, ei, ei. Se olisi melkoinen sähkösäästö, kun kun ei olisi niitä lamppuja ihan vieri vieressä. Joo. Kyllä. Mikähän tuonne on tullut tuonne ilmoitukseen. Joo. Kyllä. Semmoinen juttu, joo, että siinä olisi kyllä tosiaan, että semmoinen teline ja polkupyörä ja siinä polkemaa. Joo. Siinä kunto kasvasi ja ei tarvitse sinulle laitevalmistajien tämmöisiä ruveta rakentaa, kun kotiin vaan tämmöinen telinen rakentaa, sen voi tehdä metallistakin, että se on kuitenkin tukeva, niin ja pultata sitten sopii ihan kerrostalo huoneistoon ja omakotitaloihin ja joo. Siinä sitten tosiaan, kun Soliferin dynaamo hurisee siellä takana, kun eukot ja isännät polkis täysillä, niin ja sitten luonnollisesti ne akut pitää olla tuossa sitten, että niin sitä dynaamosta tulee sitten virtaa sinne akkuloihin, jotka latautuu sitten siinä samalla. Ja tämmöisiä hienoja konstruktioita voi tehdä itse kukin tehdä, rupeaa rakentamaan. Joo. Kyllä. Tämmöistä juttua. Joo. Pistetään tämä poikki. Ei tätä kukaan kuitenkaan katso. Näkemiin.